valmis. Sanotaan, kun tulee se 10 nimiä sitten. Eikö ole 5 sekuntia mennyt? 8, 9. Kello. Alas meni. Joo, mutta paljon se aikaa on tässä? 5 minuuttia tämän jälkeen. Tässä 5 minuuttia. Mä nimittäin joudun käymään paskalla tuossa jälkikäteen. Tuli ihan luiru. Piti mahan sekaisin. Aina muuta maikoa. Ihan mahan sekaisin. Ihan tuli... Kesken... Vittu pokeri. Kesken pokeri vittu tulee ihan velliä. Sekuntia. Jumalauta miten velliä tulee. Se on niinku peräsuolle kun se aukee. Rum. Ja muista sieltä oikeesti siihen kuolevaksi. Rum. Hirveä on semmonen, että ei oo ollenkaan vakuuttunut tästä. Jos vaan sä vittu haluat kuolee. Pitääkö tilata tuolla taksi tai apua? Ei tarvi mitään tilata, kun maito on Ei oo tossa. paprikalle allerginen, niin ei siinä. Ja sydänvaivasta joutuu Nyt tää varomaan. rupaa jo helpottamaan tota. Ei, nyt se vasta alkaa. Nyt se jatkuu. Ja vettä et saa juoda. Saa juoda. Mitä tahansa Ai niin joo, kun se vaan vahvistaa sitä. Juu, nimenomaan, vahvistaa vaan. Ota vettä. Kuju! Älä. Vittu, mitkä on 90 jumalauta. Ei se ihan helppoa rahaa on tuo. Ei kyllä sinne joutuu vähän. En tiedä, Nyt 30. se on aika paskana. Tää katto. Paljon jäljellä? 3,5 minuuttia vielä. 3,5. Hei, sen jälkeen alkaa vielä isommat. Vielä vähän aikaa pahenee ja sen jälkeen se alkaa. Isommat minuutit alkaa vielä. Kokemuksen syöllä rintaan. Niin. Hyvinhän tää kestää. Hyvinkä. Nuori mies. Pakko se tekee, mut hyvää se kestää. Aika Miten siis hyvin kestää kyllä. Nyt tulee kynä. 2 minuuttia. Kato, Ei! nyt menee kyynelle jo, ei saa antaa. Ei kun se on se 5 minuutin jälkeen. Vittu jo Kato veto on käynnissä tässä. Kyynel valuu jo silmistä. Meillä on maitopurkki kato täällä. 2.15. Saatana heitä 2.15 enää aikaa. 2.15 mennyt vasta. 8 minuuttia jäljellä. Anna palaa vaan. Frank, anna palaa. Tiedätkö tuossa? Puolimatka Crowi. Ei no täällä on kaikki ihmiset seuraa mielenkiintoista. Tää on teille 2 minuuttia mennyt. 2,5. Puolimatka Crowi meni äskettäin. 2.45. Eikö yhtään? Hei. Pitääkö antaa... On täällä maitoa. On täällä maittoa. Mikä sun nimi on? Ville, pitääkö vaipat tuoda? Voidaan vaipat laittaa proteelia. Älä viiti oikeesti. 3 minuuttia. 2 jäljellä. Nyt. Yllättävän hyvin se kyllä kesti. Helvetin hyvin. Kyynel Kato vaan. vähän. Mulla ei sentään voi olla kyynel. Aika paljon vähemmän syödä. On täällä maitoa. Niin voi ihan myötä. Kyllä näkee, että on vaikea olla. 1,5 minuuttia jäljellä. Nyt se alkaa jo helpottaa. Nyt helpottaa. Satanen veto, että se piti vittu piimää satana mahat täyteen. Ei se auta, ei se auta. Siis se on ihan sama mitä on tehnyt ennen sitä. Sitten vaikka se 3 litraa ja nyt saa tämän. Joo, anna sitä 15 takaisin. Oot mulle muuten velkaa 15 €, muista se. 4 minuuttia jäljellä. Levy. Kyllä nyt sen kestä. Kestä totta kai. Siihen vaiheessa kun se meni suuhun, niin se Mä piti kujulle, tietää, että on vitonen ja tossa, niin sehän on 10 hakea. No mitä? Tuo 45. vitonen, se on 10 enää. Niin, mutta siis tuo pitää nyt järkeä joka tapauksessa. Niin sama. Mä en ois kestänyt, sen pitää myöntää. En ois pystynyt. Mie ees rupee kokeilemaan. Mä sen sitä tilökössä huomasta, ei oo mitään järkeä. Tai sitten toisaalta. Hyvällä Mutta tuntilla. aika 30 sekkaa. Aukasen. Viisitoista. Täällä on.
Ulkopuolella pitää olla keskittää. 5, Me kyllä ei tehdä 4, varmaan tarvitse. 3, 2, Et tarvi. 1. Voin mä Aika. juoda, mutta Onneksi olkoon. Jääpää, hei! Meneekö näitä väärin? En oo kyllä tehnyt perää. siis ei tää ole tulista. Ei tohon pysty. Ei tää oikeesti edes tulista, ei polta enää ollenkaan. Noin helpolla pieni. Ei yhtään polta enää. No mitä jos?